Sainin Therapy hoidon jälkeen lunkaltaiseen pianolla suoritettuun seveltapailuun päättyi tämä esitys, jossa huomioitiin vaihtolämpöiset luontokappaleet, jotka tähän aikaan vuodesta rupeavat hakeutumaan talviunille herätäkseen sitten keväällä taas tonkimaan roskiksia ja aiheuttamaan lisähankaluuksia seuduilla, joissa tällaista esiintyy. Eli tuo oli yhtye Enokian Present-kappaleillaan Ystävämme nukkuu. Saattaisi olla ihan hyväkin idea vetää sitä oikein kunnon talviunet ja herätä muun luonnon tapaan keväällä uudelleen. Sehän ei kuitenkaan ainakaan juuri nyt onnistu, kun nostetaan esiin tässä kotimaisen Perdition Winds-yhtyeen tuore debyyttialbumi Aura of Suffering. Kiteyttäen kyllä osuvasti albumin antimet. Kärsimys on vahvasti läsnä kaiken aikaa koettavissa heti vaikkapa tästä avauskappaleesta lähtien Revelations in Blood. Klaus Flaming, torstain terävämmät. Ohjelma, joka on sisäisesti kaunis.